Flipper-mallisto on uudistunut viime vuosina käytännössä kokonaan. Tämä uuden sukupolven mallistolainossa päättyy oikeastaan tähän kevääseen näiden kolme uuden 600-sarjan mallin myötä. Tarjolle tulee SC-versio, mikä on keskipulpettivene, sitten tämä taustalla oleva ST-HT-vene sekä avoin DC-vene. Kun tähän 600 ST:hen tutustuu, tämä vene paljastuu todelliseksi tilaihmeeksi. Suhteessa kokonaispituuteen varsinkin tämä sisätila on saatu todella tilavan ja toimivan tuntuiseksi. Monesti tämmöisessä pienessä HT- tai DC-veneessä näiden tilojen muunneltavuus on aikamoista tähräämistä ja sähräämistä pienessä tilassa. Mutta tässä 600 Tripterissä homma toimii aika sujuvasti. Näin se käy. Tämmöisen kulmasohvan sovittaminen 6-metriseen HT-veneeseen saati 6-metriseen DC-veneeseen on hyvin harvinaista. Tässä tapauksessa ratkaisu on todella onnistunut ja istuman mukavuus on tosi hyvä. Lisäksi kun tämä avotila on tuon matkustajan penkin selkänojan suunnan kannalta vähän muunneltavissa, tämä kokonaisuus toimii hyvin.